Olis teillä joku naikattelette molemmat? Ihan tyhjiä valitettavasti. Ei muuta kuin lisää nimiä laskuihin. Tämä menee eduskunnan arkistoihin. Teitä ei käytetä mihinkään muuhun. Laillistatte kannabiksen vielä. Näin Irlannin malli ja Tanskan malli, se hyvältä näytössä on rikollisjärjestöjen hoidossa koko juttu. Katuliitat ovat riistäytyneet käsistä. Oikea hinta Ramalle etelokkaista mukaan olisi mielestäni noin 5 euroa. Saatavilla. Ei Jumalan luomaa voi minulta kieltää! Luonto vapautuu. Tarkoitus viisautta. Lääkettä. Jos ei joku hoida ruokaa. No voi vittu, mulle ruokaa! Tarvitaan ikäkontrolli. Tällä hetkellä rahavoitot kannabiksesta menee rikollisjärjestöille. Ne voitaisiin ottaa verorahoina yhteiskunnalla miljoonia euroja. Tulkaa mukaan. Voitteko allekirjoittaa edustuspuolikannatusta? Okei. Poliisi irti mun kannabiksesta! Poliisi pois mun komerosta!
Vapautetaan! Kalvis! Vapautetaan! Kaikille koirille, keittäjille. Siellä te vaan seisotte ja sillä aikaa poliisit rätsää teidän komeroitanne. Varovasti löytyy tärkeämpääkin pimelissä. Ei ole
luonnosta. Ei sitä voi minulta kieltää. Miljoonia euroja, rikollisjärjestöt hyötyvät ja keräävät voitot, ostavat aseita. Ketä tämä hyödyttää? Suomen hallitus suojelee rikollisia. Suomen poliisi kitkee kuntia. Suomen hallitus auttaa suuria rikollisjärjestöjä keräämään miljoonavoitot kannabiksen myymisellä, vaikka kaikki tämä raha menisi suoraan meidän verotuloihin ja sillä autettaisiin rakentamaan parempaa yhteiskuntaa. Ei, poliisi kitkee kukkia. Poliisi kitkee kukkia. Maksaa miljoonia. Mitä hyötyy? Amputti on harkiton. Poliisi poipuu kamerasta. Poliisi poipuu puutarhasta. Poliisi poipuu puutarhasta. Kenellekään ei kuulu, mitä sinä piippuusi pistät. Pilvenpolttaja on vaaraton. Pilvenpoltto on terveellisempää kuin alkoholikäyttö ja muut tupakka, kahvi ja muut nautintoaineet. Kannabiksen tulevaisuus. Kannabiksen avulla keräämme polttoaineen terveydenhuollon kuntalaisille ja otamme heille. Vapauteen! Tulkaa mukaan! Mitä nyt tää? Pari. Kävi. Suomesta savusteta
lisää. Aika hyvä asia. Toisin sanoen meillä varmasti tarvitaan muutosta ja me tarvitaan muutosta sekä koko huumepolitiikan tasolla siten, että kannabis, sen tuotanto, jakelu ja laadunvalvonta saadaan kondikseen. Mutta mä tietysti ymmärrän sen ja moni muukin ymmärtää, että tällaiseen niin kuin Suomessa ei välttämättä ihan heti mennä. Siinä tarvitaan EU:n laajuista toimintaa, maailmanlaajuista toimintaa, jota on tapahtumassa koko ajan. Sen sijaan Suomessa tämmöiset, sanotaan, nopeammat toimenpiteet olisivat aivan mahdollisia. Täällä tehdään tällaista huumepoliittista ohjelmaa, sitä tekee huumepoliittinen koordinaatioryhmä tällä hetkellä, jonka Kataisen hallitus on asettanut. Meiltä kysyttiin tässä viime vuoden puolella, mitä niin kuin kannabisyhdistys näkisi parhaaksi, että mitä täällä pitäisi tehdä. Me vastasimme siihen ensin tietysti että koko lakia pitäisi muuttaa, mutta kun me tiedämme, että se ei tapahdu ihan heti, niin tämmöisiä nopeampia toimenpiteitä, mitä pitäisi tehdä, olisi se, että kerta kaikkiaan niin kuin kannabiksesta ei rangaistaisi. Kannabiksen omaan käyttöön tapahtumasta kasvatuksesta ei rangaista. Se ei ole mitenkään vaikeaa erottaa niin sanottu kaupallisesti kasvatettava, myyntiin tarkoitettu kannabis tai omaan käyttöön kasvatettu kannabis. Ja jos sekään ei nyt onnistu, niin vähin mitä tässä niin kuin voisi tehdä heti, olisi muuttaa valtakunnan syyttäjän ohjeita siten, että siitä samasta määrästä, mistä niin kuin, esimerkiksi kun sä oot rikollisilta markkinoilta tai mistä tahansa hankkinut kannabista, niin siitähän tuomitaan kannabiksen käyttörikoksen mukaan, josta ei pitäisi saada yhtään mitään, tai joissakin tapauksessa pikasakon. Eli joku logiikka pitää olla, eli kannabiksen tämmöinen kotikasvattaja, jolla on semmoinen sopiva määrä itselleen, niin ei siitä pitäisi mitään syytettä nostaa, eli kannabiksen niin kuin tämmöisenä tai huumausaineen käyttörikoksena se pitäisi niin kuin mennä. Toinen asia, kun sitten, joka liittyy tähän konsensusasiaan, niin tuntuu siltä, että myöskään tästä asiasta ei saisi puhua lainkaan. Ja se nyt konkretisoituu siinä, että Suomen kannabisyhdistys haki uudestaan rekisteriin uusilla säännöillä vuonna 2010. No, se prosessi on niin kuin ollut aika monimutkainen sen jälkeen. Ensin tuo PRH, patentti- ja rekisterihallitus, totesi, että ei pääse rekisteriin, on edelleen hyvän tapojen vastainen. Me valitettiin asiasta patentti- ja rekisterihallituksen valituslautakuntaan. Valituslautakunta pyysi taas uudestaan PRH:n yhdistysrekisteritoimistolta siihen lausunnon, ja sitten siihen lausuntoon pyysi meiltä vastalausunnon, johon me saatiin niin kuin Suomen, sanotaan, parhaimmiston asiantuntijoiden, vaikuttajien, tutkijoiden puoltava lausunto. Sen jälkeen PRH tässä maaliskuussa teki päätöksen, että ei päästä edelleenkään rekisteriin. Ja tällä hetkellä me olemme menossa sitten korkeimpaan hallinto-oikeuteen. Onhan se ihan selvää, että niin kuin tämmöisestä asiasta pitää pystyä keskustelemaan. Eli meidän niin kuin yhdistyksen tavoitehan on saattaa kannabis, sen kasvatus aikuisille ihmisille sallituksi.
ja toisaalta semmoinen isompi tavoite muodostaa niin kuin kunnollinen säätely kannabiksen tuotantoon, jakeluun ja laadunvalvontaan. Eihän tässä nyt voi olla mitään niin vaikeaa ja rikollista, että niin kuin todetaan, että ei käy. No, joka tapauksessa kamppailu jatkuu ja siitä sitten niin kuin kuulemme taas varmaan puolen vuoden tai vuoden kuluttua nämä hommat menee niin pirun hitaasti. Sen lisäksi mä voisin todeta, että te varmaan olette huomanneet, että Hollannissa on tapahtunut vähän ihmeellisiä juttuja, eli toisin sanoen rajakaupungissa tuli jo voimaan laki välittömästi tässä toukokuun alussa ja vuodenvaihteessa pitäisi tulla muuallakin, eli esimerkiksi Amsterdamissa, eli kannabiskahviloihin ei pääse enää kuin hollantilaiset, jotka on rekisteröitynyt sen kannabiskahvilan niin kuin se on niin kuin ikään kuin klubeja, niin sen jäseneksi. No, tätä vastustetaan ja esimerkiksi näitä Maastrichtin kannabiskahvilat niin eivät suostunut noudattamaan tätä määräystä ja tätä lakia vastustetaan erittäin voimakkaasti. Kannabisyhdistys tukee Encodia tässä, ja myös tietysti Hollannin nämä kannabiskahvilat plus käyttäjäjärjestöt niin kuin järjestävät jo 17.6. tämmöisen kannabiksen vapautuspäivät Amsterdamissa ja sitten se jatkuu koko kesän tuonne syyskuuhun asti, jolloin on uudet vaalit Hollannissa, parlamenttivaalit, ja mä itse uskon sen, että niin kun, kyllä tämä homma jollakin lailla saadaan kumoon. Tästähän on EU-tasolla tehty jo ja nostettu oikeusjuttua Hollannin valtiota vastaan siten, että tässä tapahtuu EU-kansalaisten diskriminointia. Menkää sinne Hollantiin, Amsterdamiin 17.6. Siellä voisi olla ihan hauskaa. Tämän jälkeen mä luovutan puheenvuoron vaikkapa kaupunginvaltuutettu Kimmo Helistölle. Tervetuloa. Kiitos, Tipi. Hauska olla täällä senkin takia, että Suomi on takapaljula ja Suomi on menneisyyden maa, mutta hauska nähdä, että täällä on kuitenkin edistyksellisiä ihmisiä paikalla. Monessa mielessä jotenkin poikkeuksellista. Mä en nyt halua uskovaisille ryhtyä saarnaamaan niistä asioista, mistä Tipi jo paljon valveutuneemmin vähän mainitsi. Mutta mä haluan kiittää teitä. Mä haluan kiittää teitä siitä, että periaatteessa aika moni teistä laittaa oman itsensä peliin pelkästään tulemalla puistoon kuuntelemaan, kun jotkut puhuu kannabiksesta ja marssimaan tuonne Mannerheimin tielle niinkin vähäpätöisestä asiasta kuin kannabis. Siis vähäpätöisestä meidän näkökulmasta, mutta itse asiassa kannabiksen laittomuus on eräällä lailla yksi keskeisimpiä yhteiskunnallisia ongelmia, tai ainakin lainsäädännöllisiä ongelmia, mitä Suomessa on. Mä huomasin tuosta jostain kyltistä, että Suomen kannabisyhdistys on perustettu vuonna 1991, eli 20 vuotta sitten. Mä oon 21 vuotta sitten. Mä en tiedä, kuinka monta kertaa tämä kannabismarssi on täällä järjestetty, 10-15 kertaa. Mä oon ehkä itse ollut yhtä monta kertaa mukana ja yhtä monta kertaa puhumassa näistä samoista asioista. En mä tiedä, kyllä multa itseltä rupeaa niin kuin usko kohta loppumaan. Mutta niin kuin sanoin, mä oon tosi tyytyväinen ja onnellinen siitä, että vaikka yhden miehen usko loppuu, niin näyttää teitä olevan kuitenkin sen verran paljon täällä liikkeellä, ettei sota yhtä miestä kaipaa. Piruako tässä pidempään, hyvät kanssarikolliset? Kyllä tämä elämä joskus muuttuu, mutta katsotaan nyt sitten milloin. Tuon Martikaisen kanssa me just löi vetoa, että 20 vuoden kuluttua saattaa tulla toisenlaista lainsäädäntöä. Mä olin siis sitä mieltä. Martikainen oli sitä mieltä, että 5 vuoden kuluttua. Kumpikohan voittaa? No niin,
toi Tipi ei tässä ehtinyt minua esitellä teille. Mun nimi on Kimmo Vilska, monen alan henkilö tässä yhteydessä Humania päihdepolitiikka ry:n hallituksen puheenjohtaja. Järjestö, joka pitää jonkinlaista hiljaiseloa, mutta kuitenkin pidetään yllä aika hyvää läsnäoloa tuossa Facebookissa. Niin, kysymys siitä, että missä vaiheessa lainsäädäntö päihdeasioissa muuttuu. Se on jutellaan siitä myöhemmin, eli kahden kesken. Joo, että milloin asiat muuttuu. No, yleensä mulla on ollut tapana, kun asiaa kysytään, että laillistetaanko esimerkiksi kannabis Suomessa koskaan. Mä sanon, että no, kyllä se varmaan aika pitkään kestää, että varmaan Berliinin muuri kaatuu sitä ennen. Eli se olisi vähemmän suuri muutos maailmanpolitiikassa kuin moni sellainen, joka on tapahtunut tässä. Tänään mä katoin äkkiä, ennen kuin mä lähdin kaupunkiin, niin mä katoin netistä vähän uutisia, ja siinä oli jonkinlaisena uutisena, että nyt oliko se vähintään 20 ihmistä löydetty taas Pohjois-Meksikosta kuolleina sikäläisissä huumesodissa. Tällaista tapahtuu niin jatkuvana rutiinina, ja se ainoa syy, miksi tällaista väkivallan tasoa voidaan ylläpitää, on yksinkertaisesti se, että markkinat alkoholittomille päihteille, käytännössä melkein kaikille, on annettu rikollisen maailman monopoliksi. Ja se on täysin tarpeetonta. Se ei loppujen lopuksi vähennä olennaisesti minkään aineen saatavuutta, mutta olennaisesti kyllä lisää kaikkien kovien aineiden haitallisuutta, ja myös kannabiksen haitallisuutta siinä mielessä, että sen käyttäjät leimaantuvat kielteisesti, sen käyttäjät joutuvat tekemisiin sellaisten alakulttuurien kanssa, joista voi olla haittaa, ei välttämättä edes niiden kulttuurien itsensä takia, vaan sen takia, että he leimautuvat jotenkin huonommiksi ihmisiksi yhteiskunnassa. Ja asiasta tulee tämmöinen itseään toteuttava ennuste. Vanhaa käsitettä porttiteoria, niin mä en ole oikeastaan kuullut sitä käytettävän kovin paljon enää ihan viime vuosina, mutta samanlaisia käsityksiä, samansuuntaisia käsityksiä kuitenkin esitetään argumentteina sitä vastaan, että esimerkiksi kannabis laillistettaisiin. Yleensä mä oon tullut sellaiseen tulokseen, että pyrkimys jotenkin muuttaa mielentilaa käyttäen joitakin aineita, se on asia, josta seuraa tietynlaisia haittoja, mutta se on asia, josta ei päästä eroon yrittämällä tukahduttaa sitä yhtään sen enempää kuin ihmisen seksuaalisuutta esimerkiksi. Ja ne stereotypiat, joita niin sanotuista huumeiden käyttäjistä levitetään, niin ne on hyvin paljon samanlaisia kuin ne käsitykset, mitä esimerkiksi homoseksuaaleista levitettiin silloin, kun se oli rikos. Ja se, että nykyään se on laillista, ihmiset voivat elää parisuhteessa ihan niin kuin asiallisina, niin tällaista mahdollisuutta ei pidetty edes esillä vielä joskus 60-luvulla, edes 70-luvulla. Sillä alalla on tapahtunut edistystä. Tälläkin alalla tulee tapahtumaan edistystä. On tapahtunut jo edistystä sillä tavalla, että kaikkein pahimpia tällaisia propagandalimboja ei enää ihan niin yleisesti mennä esittämään, väitteitä esittämään. Eli keskustelu kannattaa, avoin keskustelu kannattaa, ja
sitähän me pyritään edistämään tässä koko ajan. Toivoisin tosiaan, että vaikka tällaisia ihan limbopuheenvuoroja, mä näin Savon Sanomissa tässä hiljattain, joku poliisi oli kirjoittanut kannabiksesta jonkun tällaisen niin kuin, sellaista tekstiä, jota en ole ainakaan 10 vuoteen lukenut. Niihin huonoihin argumentteihin kannattaa esittää järkeviä argumentteja. Tietyllä tasolla meidän vastustajat ymmärtävät, suorastaan ovat epäsuorasti myöntäneet, että heidän argumenttinsa eivät riitä. Ja musta tuntuu, että vähän sen takia on tämmöinen yritys estää meidän mielipiteiden esille tulo. Yksi tapa tehdä se on estää Suomen kannabisyhdistyksen rekisteröinti, leimata se jotenkin hyvien tapojen vastaiseksi, estää koko puheen aiheen esille tulo. On ironista kyllä, en tiedä paljastanko omasta yhdistyksestä joitakin salaisuuksia, mutta ei se nyt mikään salaisuus ole, että koska me Humani- ja päihdepolitiikka ry:n nimi ilmeisesti jonkun mielestä kuulostaa aika neutraalilta, ja koska säännöt ovat tarpeeksi ympäripyöreitä, niin vaikka tässä ollaan oikeastaan ainakin käytännössä kannabiksen laillistamisen suhteen aivan samalla linjoilla kuin SKY:llä, niin rekisteröinti ei tuottanut mitään ongelmia. Toivottavasti SKY:n osalta tämä onnistuu vähän paremmin tuolla korkeimmassa hallinto-oikeudessa, mutta tapahtui niin tai näin, niin kyllä se näyttää siltä, ettei tämä kysymys ole menossa mihinkään, ei tämä keskustelu ole menossa mihinkään. Ja toivon jatkuvaa hyvää tasoista keskustelua ja hyviä argumentteja, huonoja argumentteja vastaan. Mutta toistaiseksi voidaan myös pitää vähän hauskaa. Kiitos. Noin, kiitos Kimmolle ja Kimmolle. Mun nimi on Risto Mikkonen ja mä tulen tuolta Turusta. Kiitos. Joo, ja edustan tällaista Turun seudun kannabisyhdistystä. Mä voisin vähän selittää sitä alkuun, miksi Turkuun päätettiin perustaa tämmöinen Turun seudun kannabisyhdistys. Meillä on siellä semmoinen ihan oma paikallinen ongelma nimeltä Aroheinilä. Ja siinä kun tässä edelliset puhujat puhuivat tällaisista valtakunnan ja kansainvälisistä asioista, niin TUSKY yrittää olla tämmöinen paikallisyhdistys siellä Turussa, että paikalliset pajauttajat sais jotain tämmöistä yhdistävää toimintaa aikaiseksi. Tosiaan TUSKY pantiin pystyyn 2009 ja oikeastaan voisi ehkä jotenkin luonnehtia, että alussa ajateltiin, että me järjestetään siellä mielenosoituksia ja sitten vuosi sitten mielenosoituksen jälkeen mäkin ajattelin, että vau, että nyt pääsee tästä pitkälle kesälomalle. Näinkö mitä yhtäkkiä tulee semmoinen niin kuin mun mielestä äärettömän tärkeä ja mukava kansainvälinen uutinen, eli tämmöinen kuin kansainvälinen huumepoliittinen komissio yhtäkkiä ampas otsikoihin. Ja toki sitä oli sitten pakko uutisoida, että tässä on sitten niin kuin viimeinen vuosi mennyt sitten taas tämän asian ympärillä. Tämä Global Commission itsessään on aiheuttanut paljon uutisointia ja luonut semmoista aivan uudenlaista poreilua tähän huumepoliittiseen keskusteluun, että silloin kun mäkin aloitin joskus 20 vuotta sitten tämmöisen aktivismin, niin sitä oltiin aika tommosia hörhöjä, jonkun Torsti Koskisen ei paljonkaan tarvinnut silleen niin kuin pikkusormensa heilauttaa niin kuin tämän jutun takia. Ja nyt yhtäkkiä tuolla on kaikki tämmöisiä tyyppejä kuin virassa olevia presidenttejä, huippuliikemiehiä,
huippupoliitikkoja yhtäkkiä samaa mieltä kuin mä. Ja se on niin kuin ihan oikeasti tuntuu hyvältä. Et nyt kun ajattelet, että kuinka vaikeaa se on aina niin kuin argumentoida, on hirveän vaikea niin kuin lyödä kurkkuun tuommoisille tahoille, joilla on isot budjetit takana. Niillä on kaikenlaiset mainostoimistot, PR-toimistot niin kuin laatimassa juonia ja miten asioita pitää käsitellä ja että ne vaikuttaa siltä ja tältä ja tuolta. Nyt tällä hetkellä voi ihan rauhassa sanoa, että jos ei keksi mitään sellaista argumenttia, niin voi sanoa, että mä uskon mieluummin Kofi Annania kuin sua. Tai mä uskon Richard Bransonia tai Joe Schultzia ennemmin kuin jotain irtihuumeista ry-tyyppiä. Mä en viitti kertoa, niitä on tullut sellaisia yhteenottoja noiden ihrytyyppien kanssa. Joka tapauksessa mekin päätettiin rekisteröidä ihan avoimesti ja rehellisesti tämmöistä kannabisyhdistystä, ja sitä ei myöskään niin kuin hyväksytty. Ja on toki se niin kuin potuttaa, mutta mä oon ainakin itse päättänyt näin, että se on ihan yksi lysti, mitä joku suomalainen rekisterivirkamies on mieltä asiasta, että se ei enää todellakaan niin kuin pysty hidastamaan, tai pystyy hidastamaan, mutta ei se niin kuin ainakaan mulle enää mikään ongelma sillä tavalla, että itse asiassa Suomessakin pajauttajat voi ihan rauhassa perustaa. Meillä on edelleen mielipiteenvapaus ja kokoontumisvapaus ja kaikki tällaiset olemassa sille, että ihan niin kuin Turussa on perustettu Tusku, sitten Pietarsaarissa on tämä kulttuurikasvien ystävät seura. Mun mielestä ihmiset voisi perustaa kaikenlaisia osuuskuntia, kasvattajakiltoja. Sitten jos joku päivä Suomen kannabisyhdistys vihdoin viimein saa tämän rekisteröintinsä valmiiksi, niin sitten on aivan laillista liittyä Skyhin taas alajärjestöksi. Ei tarvitse kaikkia lähteä erikseen rekisteröimään. Itsessään tuo rekisteröintihan on jostain tsaarin ajoilta peräisin oleva käytäntö, joka mun mielestä niin joutaisi pois. Ei se niin länsimaisessa demokratiassa tarvita mitään tämmöisiä niin ihmeellisiä rekisteriviranomaisia. Niin kun ajatellaan, mitä on tapahtunut tässä viimeisen parin vuoden aikana Suomessa esimerkiksi. Vuonna 2006 hyväksyttiin lääkekannabis. Se on tosiaan niin kuin apteekeissa. Se käytäntö on vaikea, mutta se on laillista. Ihmisen pitää taistella sitä oikeutta vielä laajemmaksi. Viime vuonna tapahtui tämmöinenkin kauhea harppaus Suomessa. Yhtäkkiä hampun hyöty ja teollinen käyttö on tullut hyväksytyksi. Ihan niin kuin, mä en tässä viitti hirveästi ruveta selittämään. Täällä on yksi sellainen tyyppi, joka voisi selittää koko tämän jutun, mutta kaikki tämmöinen niin hyötyviljely ja teollinen viljely, ne on niin kuin ihan oikeasti, sitä saa tehdä. Ensi vuonna, tai siis tänä kesänä Turussa ja Turun ympäristössä tulee kasvamaan toivon mukaan niin kuin hehtaareittain jälleen. Sitten tosiaan viime vuonna tuli tämä globaali huumausainepoliittinen komissio julki. Obama on tänä vuonna sanonut, että tämä on legitiimi puheenaihe. Ja jos olette sattumaisin seurannut uusimpia uutisia, niin USA:ssa tämä tilanne alkaa olla silleen niin kuin, naurettava. Että jossain presidentin illallisilla tämä asia on semmoinen niin kuin vitsi, jolleka niin kuin naureskellaan. Mutta sitten samaan aikaan joku päälle 20 sälli pidätettiin 5 päiväksi putkaan ihan jostain niin kuin käytöstä epäiltynä, sille ilman ruokaa ja juomaa. Et siis se politiikka alkaa olla niin sille ihmeellistä tämän asian suhteen. Siis pointti Tuskun perustamisessa on se, että THL:n lukujen mukaan joku 40% nuorista on jo pajauttanut. 62% suomalaisista on sitä mieltä, että alkoholi on itse asiassa haitallisempi kuin kannabis. Siis näin iso määrä ihmisiä
kysymys on siitä, että ihmisten pitää ottaa tässä yhteiskunnassa tämä sosiaalinen tila haltuunsa. Että sitä ei niin kuin anneta oikeastaan ilmaiseksi. Että me ollaan kyllä synnytty tähän maailmaan, mutta sitten tässä yhteiskunnassa ihmiset, ihan niin kuin Kimmo puhui noista homoista silleen, niin koska tämä tila kuuluu meille ihmisinä, ei me olla mitenkään niin kuin eriarvoisia sen mukaan, että kuka saa eniten rahaa tai minkä värinen iho on tai näin päin pois. Yhteiskunnallinen tila, se täytyy ottaa itse haltuun. Kaikenlaiset kotietsinnät ja ratsiat luo semmoista peloilmapiiriä. Ihmisissä on ristiriita sen välillä, että mikä on järkevää ja mikä on laki. Ja lain on muututtava, koska niin kuin kaikki tutkimustiedot, mielipidetiedustelut, kaikki kertoo siitä, että laki on vanha-aikainen. Tähän tilanteeseen on tietysti liittynyt semmoinen ikävä puoli, että monet ihmiset on joutunut kärsimään tästä asiasta. Ihan niin kuin Timo Haara on sille hyvä esimerkki siitä, että just kun lääkekannabis ja hyötykäyttö ja tuo teollinen käyttö alkaa olla niin kuin täysin hyväksytty, niin sitten Timo Haara joutuukin yhtäkkiä jossain linnassa istumaan ja sovittaa tuomiota ihan näistä jutuista. Mä en muista tarkkaan Timo Haaran tilannetta, mutta että hänellä on ilmeisesti tulossa niin kuin vielä lisää lusittavaa sekä Virosta että Suomesta, jos viranomaisten juonet menee läpi. Mikko tulee kohta puhumaan Puolasta. Puolan kannabisyhdistyksen puheenjohtaja oli ensimmäinen päivä, siis maanantaina, pidätetty, just kun hänen piti lähteä johtamaan Puolassa mielenosoitusta. Ville Haikonen tulee esittelemään omaa kansalaisaloitetta kannabiksen laillistamisesta. Mun mielestä mä olin melkein mä olin silloin kun Ville toi ton esille, niin mä olin hetken aikaa sille, että voi ei, että kuka lähtee keräämään yhtäkkiä näitä nimiä. Mutta sitten mä tajusin, että pakkohan tämmöinen on panna vireille, koska tämä kansalaisaloite on nyt tullut lailliseksi. Totuus on varmasti se, että tarvitaan vielä yksi jos toinenkin adressi ennen kuin se on laillista. Mutta joka tapauksessa se täytyy aloittaa joskus, ei voi odottaa sillä niin kuin vuodesta toiseen, että tulispa joku ja tekisi. Että näitä asioita vaan täytyy sillä niin kuin panna vireille. Oho, meni väärinpäin papru, mun täytyy luntata. Mulla on semmoinen vaaleista lainattu slogan, että tässä asiassa on tosiaan kahtia ja aika ohi. Niin kuin tuo globaali huumepoliittinen komissio kertoo, että enää ei ole kysymys siitä, että tässä ollaan niin kuin me tavalliset kansalaiset ja sitten jotkut laillistajat vastakkain. Enää jotkut semmoiset fundamentalistipoliisit yrittää niin kuin väittää sitä juttua, että koko kansa olisi jotenkin kieltolain puolella. Valistajilla on silleen niin kuin paljon rahaa ja kaiken maailman PR- ja mainostoimistoja käytössä. Ja siihen tosiaan tarvitaan tämmöistä tukea ihan niin kuin henkiseksi selkänojaksi silleen, että jos joudutte tosiaan hankalaan paikkaan yhtäkkiä jonkun väittelyjen kanssa, niin muistakaa, Kofi Annan on meidän puolella. Oikeastaan mun semmoinen message, minkä takia mä halusin tulla tänne Turkuun, on se, että hyvät helsinkiläiset, teillä on hieno kannabisyhdistys tässä kaupungissa, teidän pitäisi tukea kannabisyhdistystä enemmän. Ajatelkaa, että jollain niin kuin yhden illan kaljoilla maksaa jäsenmaksun koko vuoden kaljottelulla, itse asiassa niin kuin kustantaa Tuskyn ja Skyyn vuoden budjetin. Siis ihan oikeasti näin pienistä rahoista niin tämä toimisto on tällä hetkellä, tai tämä toiminta on tällä hetkellä kiinni. Ihmiset maksaa verot kirkolle ja valtiolle. Ja silti ensimmäisenä kun ongelma sattuu kohdalle, niin pyydetään apua joltain Skyltä, että hei, nyt äkkiä ratkaisee, poliisit rynnii ikkunasta sisään.
Mä lopuksi siteeraan tunnettua suomalaista ajattelijaa just tästä aiheesta. Vielä koittaa ne ajat, kun kaapeista ulos kävelee vihreä vitamiini THC. Mieltä ja ruumista lääkitsee, tunkeutuu apteekkiin ja lääkitsee, ja mä huudan täyteen. Kiitos. Moro! Aivan aluksi ennen kuin mä alan yhtään mitään selittää, niin täällä on tällainen hurmaava nuori mies, jolla on tällainen kyttäkyltti. Hän kerää sellaisen puolueen kuin Edistyspuolueen kannattajakortteja, joista varmaan monet ovatkin jo tietoisia. Edistyspuolue on semmoinen yleisliberaali puolue, joka ajaa muun muassa kannabiksen laillistamista. Ja tämän kannattajakortin allekirjoittaminen ei sido yhtään mihinkään, mutta se on välttämätöntä, jotta Edistyspuolue voi osallistua vaaleihin. Joten tässä on yksi täysin ilmainen ja helppo keino edesauttaa kannabiksen laillistamista. Menkää tämän nuoren komean miehen luo ja täyttäkää hänen lappunsa. No niin, ja mä oon siis Jiri Keronen ja mä oon täällä vähän puhumassa tuosta kotietsinnöistä, että monikohan täällä on sellainen, jolla on tehty kotietsintä? Aika moni. No, kotietsintöjä on tehty nykyään ainakin Turussa ja Vantaalla, mahdollisesti myös Helsingissä, tähän tyyliin, että poliisit on tullut kämpille ilman, että asunnon omistaja tai haltija on saanut olla paikalla tai on ollut paikalla. Tämä on täysin laitonta. Lisäksi poliisit aika harvoin muistaa kertoa ihmisille, että heillä on oikeus vaatia todistaja kotietsintään. Mä en ole kuullut, että yhdellekään olisi koskaan yksikään poliisi sanonut näin. Myös tämä on laitonta. Viime syyskuussa tuli voimaan muutoksia pakkokeinolakiin. Nämä muutokset antoi mahdollisuuden valittaa suoraan kotietsinnöistä käräjäoikeuteen. Eli enää ei tarvitse mennä poliisiasemalle ja sanoa, että hei, tässä on ehkä toimittu vähän väärin, johon poliisit yleensä on, että haistakaa nyt pitkä joku. Eli suoraan käräjäoikeuteen voi valittaa näistä kaikista asioista. Käräjäoikeus tutkii nämä jutut. Mikäli käräjäoikeus toteaa, että joo, mitään laitonta ei ole tullut, niin tästä ei voi seurata mitään lisäpaskaa niskaan. Ja se on täysin ilmainen tämä valitus. Ja sen tekeminen on sen vuoksi erittäin hyödyllistä, että joka ikinen tällainen valitus luo lisää painetta julkiselle vallalle. Julkinen valta ei välttämättä ryhdy enää niin helpolla tekemään näitä kotietsintöjä, mikäli vähän väliä sieltä tulee kaiken näköistä valitusta, tutkintapyyntöä, mitä ikinä onkaan. Ja tämä olennainen juttu, mitä monet miettii tässä on, että no alkaako sitten julkinen valta, kytät ynnä muut vainota? No ehkä alkaa, mutta sen ei pitäisi antaa pelottaa ollenkaan. Koska joka ikinen tällainen valitus, se ei ole pelkästään, se ei hyödytä teitä, vaan kaikkia muita, jotka on tässä samassa tilanteessa, joille tulevaisuudessa tullaan tekemään kotietsintä. Niin mä suosittelen jokaista, ihan joka ikinen kerta, ihan kun vähänkään edes epäilette, että poliisi on saattanut toimia jotenkin lainvastaisesti, niin ihan ihmeessä käräjäoikeudelle ihan välittömästi noottia. Ihmisoikeudet kuuluu meistä jokaiselle, mutta ne ei tule toteutumaan mitenkään automaattisesti, mikäli julkisella vallalla ei ole jotain syytä edesauttaa niiden toteutumista. Tämän vuoksi meidän kaikkien pitää taistella sekä meidän itsemme ihmisoikeuksien toteutumisen puolesta, että yhteisesti meidän kaikkien ihmisoikeuksien toteutumisen puolesta. Kiitos. No niin, nyt tulee Puolaa. Eli tosiaan mun nimi on Mikko ja olen myös Turun seudun kannabisyhdistyksestä, vaikka tää nyt mun asia ei suoranaisesti siihen ehkä liitykään, mutta eikö kuulu? No nyt kuuluu. Eli te olette päässeet nyt jo vauhtiin näiden allekirjoitusten kanssa ja mäkin on tää ruinaamassa sitten lisää allekirjoituksia. Ja voisin taustottaa niin, että olin käymässä alkuvuodesta Puolassa haastattelemassa paikallisen kannabisliikkeen puheenjohtajaa Andrew Doletsia.
Ja hän oli silloin juuri vapautunut 1 kuukauden vankeusrangaistuksesta, joka perustui jonkin tämmöisen minimaalisen kannabismäärän hallussapitoon. Ja joka tapauksessa nyt mä sain kuulla, että 1.5. hänet oli nyt uudelleen vangittu 3 kuukaudeksi odottamaan oikeudenkäyntiä. Ja tämä syyte perustuu tuntemattoman ilmiantajan tämmöiseen siis ilmiantoon. Ja kun poliisi haki tämän Andrewn kotota, niin poliisi ei vaivautunut edes takavarikoimaan hänen pöydällä ollutta kannabista. Eli tämä on täysin tämmöinen poliittinen pidätys. Ja sen verran ehkä vielä voisin kertoa tästä puolalaisesta meiningistä, että Puolassa on siis hyvin aktiivinen kannabisliike. Siellä on Varsovassakin pelkästään hamppumarsseilla yli 10 000 ihmistä vuosittain, eli huomattavasti enemmän kuin täällä. Ja he on liittoutunut tämmöisen Puolan 3. suurimman puolueen kanssa, mikä on nimeltään Palikot-liike. Ja nyt viranomaiset on hermostuneet, hallitseva hallituskoalitio on myös hermostunut tietysti tästä, että nyt tämä kannabisasia on todellakin tullut Puolan tämmöisen aktiivisen poliittisen keskustelun ja mediassa hyvin paljon ollut esillä. Ja tämä on nyt johtanut siihen, että näitä kannabisaktivisteja on alettu Puolassa niin ahdistelemaan todella paljon. Eli heitä seurataan jatkuvasti, puheluita salakuunnellaan ja ihmisiä tosiaan pidätetään ennen tällaisia tärkeitä poliittisia tapahtumia. Eli heilläkin oli nyt tulossa hamppumarssi, mihin tämäkin pidätys luultavasti liittyy. Eli kaveri käytiin hakemassa talteen, jotta he saisivat sitten vähemmän medianäkyvyyttä, mutta käytännössä nyt toivottavasti tässä käy toisinpäin, eli saadaan nyt enemmän medianäkyvyyttä tälle asialle. Ja nyt mä haluan, että täälläkin ihmiset osoittaisivat solidaarisuutta puolalaisille ja puolalaisille kannabisliikkeelle, koska tämä on kuitenkin kansainvälinen asia. Huumausainepolitiikka ei ole pelkästään kansallinen asia. Eli Puola on EU-maa ja siellä selkeästi kuitenkin näitä perusoikeuksia rikotaan. Niin toivon, että mä pistän tuosta kohta tommosen paperin kiertämään, ja täällä taisi jo Henri olla jossain vastaavan paperin kanssa aikaisemmin liikkeellä. Mutta toivon tosiaan, että mahdollisimman moni allekirjoittaisi sen. Mä ajattelin toimittaa sen Puolan Helsingin suurlähetystöön niin lähipäivinä, koska toivon tosiaan, että hänet saadaan mahdollisimman nopeasti vapaaksi. Että heillä ei ole oikeasti mitään isoa kannabiskauppaa olemassa, mistä häntä nyt syytetään, vaan kyse on tosiaan poliittinen mielipidevanki hän on. Jep. Kiitos. Ja nyt varmaan Ville tulee sitten seuraavaksi ruinaamaan lisää allekirjoituksia täältä. Hansi pyytää tossa, että tulkaa allekirjoittamaan hänenkin hommiaan. Ei liikuta. Joka tapauksessa lyhykäisyydessään. Jos sanoo. Joo. Voisi tuoda tähän sanoa varmaan. Niin, se Puola on ne suurin homma, se kaikki tässä. Katsotaan, mä luulen takia. Mutta joka tapauksessa mun nimi on Ville Haikonen. Mä oon pistänyt vireille kansalaisaloitteen kannabiksen laillistamisen puolesta. Se on nyt ollut 2 kuukautta allekirjoitusmahdollisuus, mutta ihmiset on tarttunut tähän todella heikosti. Nyt yksinkertaisuudessaan mä tarvitsen teidän kaikkien apua. www.kannabisaloite.fi. Vastaavasti Facebookista kannabisaloite. Löytyy allekirjoituspohjat, ohjeet miten allekirjoitetaan. Yksinkertaisuudessaan, jos mä en saa ihmisiä lähtemään liikkeelle, homma kaatuu siihen ja mä oon taas vaan yksi riehuva hullu lisää. Mut joka tapauksessa mä sanon sen, mä oon vittuuntunut siihen, että ihmiset ei viitti itse tehdä asialle mitään, vaan odottaa, että joku muu tekisi. Mä aion riehua, kunnes mä en enää jaksa riehua, sit mä lepään ja riehun lisää. Te joko seisotte mun takanani tai sit jossain täysin muualla. Saatte valita itse. Kiitoksia. Mä tuun keräämään allekirjoituksia hetken päästä. Täällä on niitä kiertänyt jo. Mutta nypätkää hihasta, kun mä kuljen ohi. Nina
Mikko halusi vielä sanoa muutaman sanan näistä ravintoasioista. Ai ei, anteeksi, mä puhun ihan roskaa lääkkeestä. Niina tulee puhumaan. Niina myy ruokaa ja puhuu lääkkeistä. Tervehdys. Tosiaan ruoasta aika monet jo tässä tietääkin ja siitä löytyy netin pullollaan tietoa, mutta mua itse syvästi järkytti tässä keväällä, kun mä kävin internetin ja katselin sieltä tämän Kanadan kannabislääkeaktivisti Rick Simpsonin sivuja. Hän on perustanut sellaisen säätiön kuin Phoenix Tears, eli Phoenix-linnun kyyneleet, phoenixtears.ca. Sieltä löytyy paljon videoita, missä potilaat kertovat siitä, miten he ovat parantuneet vaikeista uuvuttavista sairauksistaan kannabiksen avulla. Ja Rick Simpson itse sai melanooman oikeaan silmäänsä ja lääkärit halusivat leikata häneltä oikean silmän pois. Rick Simpson teki kannabisöljyä, laittoi sitä laastarin sisään tippoina, antoi sitä omalle keholleen tällä tavalla jatkuvina annoksina vaihtaen laastaria ja aina tippuja oli siellä laastarin sisällä, jonka hän laittoi silmäluomelleen. Hän itse kertoo elokuvassa, joka on tämän säätiön sivuilla phoenixtears.ca, niin kuin Kanada. Hän kertoo, että hän parani tästä melanoomastaan kannabisöljyn avulla 4 päivässä. Jee! Eikä sitä silmää tarvinnut leikata ja hänen näkönsä on edelleen. Mutta tämä elokuva, mikä sieltä sivuilta on löydettävissä, on nimeltään Run from the Cure. Run from the Cure. Katsokaa ihmeessä, se on hyvin vaikuttava. Sen jälkeen Rick Simpson on ilmaiseksi tehnyt kannabisöljyä ja jakanut sitä sairaille ihmisille. Siitä hyvästä meidän ihmisyhteiskuntamme on antanut hänelle oikeuden kautta rangaistuksen. Kiitos, ei muuta. Mennään tämän kautta. 13 minuuttia. Ainakin päällä. Joo, noin. Yes. Terve, eli minä olen Hansi Harjunharja kanssa Turusta. Kävin Keiteleellä tuossa pari viikkoa sitten. Timo Haaralta terveisiä jokaiselle teille. Mies on tosiaan ulkona vankilasta, mutta tällä hetkellä on sitten sellainen tilanne, että vieläkin se vuoden 2009 pelto 1,7 hehtaaria on syyteharkinnan alla, mikä on laitonta. Elikkä se olisi jo pitänyt käsitellä oikeudessa vuoden sisään, mutta vieläkin se on syyteharkinnassa. Tämä tarkoittaa oikeastaan sitä, Timoa vähän pelottaa, että tässä on niinku kyse sellaista asiasta, että hänet aiotaan tuomita rikokseen uusijana. Ja niin kauan kuin media saadaan pidettyä hiljaa, niin hyvä. Ja sitten lopulta kaikessa hiljaisuudessa saadaan antaa Timolle kunnon tuomiot. Ja kun on kyse huumeista, jota on 1,7 hehtaaria, yli 300 000 kasvia, niin se varmaan tarkoittaisi sit sitä, että Timo olisi 10 vuotta vankilassa Suomessa. Sen lisäksi Suomen poliisi on pyytänyt Viron poliisilta apua niissä asioissa, mitä Timo on tehnyt Virossa, eli viljellyt hamppua, minkä hän osaa erittäin hyvin. Ja nyt näyttäisi siltä, että ne Virossakin jotain haluaisi tehdä jotain, mahdollisesti ruveta tutkimaan asioita ja niin ja näin ja näin. Vaikka siinä oli kaiken näköiset, Timo oli selvittänyt kaikki asiat ministeriöistä ja näin edespäin, niin nyt sielläkin ruvetaan vainoamaan. Eli Timolla saattaa olla nyt semmoinen tilanne, että Suomesta tulisi 10 vuotta, jos pahasti kävisi, ja sitten Virosta vaikka toiset 10 vuotta.
Minä kävin tosiaan haastattelemassa häntä verkkomedian ominaisuudessa. Meiltä on tulossa artikkeleita varmasti. Me pidetään yllä Timon ääntä siinä mielessä. Mutta koittakaa tekin ihmiset, aina jos jotain vaikka mielipideosastokirjoituksia kirjoitatte tai jotain, niin muistakaa Timo Haara. Hän on se ihminen, joka on vienyt tosi paljon eteenpäin tätä suomalaista kannabisasiaa niillä tempuilla, mitä on tehnyt ja joutunut niistä kärsimään. Ja me pidetään verkkomediassa Timon ääni yllä, ettei häntä tuomittaisi 80 vuodeksi vankilaan jostain teollisuuden raaka-aineista. Ja hyvää jatkoa Suomen hampuväelle ja hampulle. Kiitos. Hei kaikki turkulaiset. Meidän pitäisi puolen tunnin päästä olla tuolla bussilla. Kuka ei vastusta. Tässä on nyt lisää tullut ihmisiä. Täällä on niin hyvä ilma, että näköjään muutamat ihmiset jää tänne. Toivottavasti nyt kaikki ne, jotka lähtee Turkuun, ovat tietoisia tuosta meidän bussin lähtöpaikasta, eli se on toi Kansallismuseon kulma, se mihin jäätiin. Ja ne ihmiset, jotka nyt tulee täältä Helsingistä taas Turkuun, niin yrittää seurata turkulaisia. Sitten ihan semmoinen käytännön juttu, että noi kyltit pitäisi ottaa messiin kans. Ei mulla sen kummempaa. Eli puolen tunnin päästä meidän pitäisi olla jo bussilla. Mut kiitos helsinkiläisille. Kuuleeko Helsinki? Hittibiisi. Ehkä ensi vuonna siellä tai täällä. Moi. Tässä oli sitten puheet ja kai sitä musiikkiakin vielä tuolta tulee ja auringosta voi nauttia. Jatketaan. Kiitti, hei. Kirjoitin tän niistä aamuista, kun sä heräät 5 ja menet töihin vasta 10 ja luulet, että oot myöhässä ja on vaan hyvä fiilis, kun tajuut, katot mikron kellosta, kun keität kahvia, et ei hitto, ei ollutkaan mikään kiire. Sun is shining so bright this morning. From a clear open blue sky, I'm ready for coffee and it's only 5 a.m. I must still be dreaming 'cause I'm feeling so fine. Well, it's a sunny day. It's a beautiful morning to a sunny day. Yeah, it's a sunny day. It's a beautiful morning to a sunny day. I hear the birds are singing a song of tomorrow. Well, it's a smooth, soft melody, a melody without sorrow. Sitting in my kitchen making some coffee. Before I've even noticed I'm on my way. I'm sitting in my car listening to the rain. And for a short while I'm forgetting about my worries. Hey, forgetting them, cause it's a sunny day. It's a beautiful morning to a sunny day. Yeah, it's a sunny day. It's a beautiful morning to a sunny day. I hear the birds are singing a song of tomorrow. Well, it's a smooth, soft melody, a melody without sorrow. Sun is shining so bright this morning. From a clear, open blue sky,
fine. And for a short while I'm forgetting about my worry. Say, forgetting him, hey, 'cause it's a sunny day. It's a beautiful morning to a sunny day. Well, it's a sunny day. It's a beautiful morning to a sunny day. Yeah, it's a sunny day. It's a beautiful morning to a sunny day. I hear the birds are singing a song of tomorrow. Well, it's a smooth, soft melody, a melody without sorrow. Yeah, it's a sunny day. It's a beautiful morning to a sunny day. Well, it's a sunny day. It's a beautiful morning to a sunny day. I hear the birds are singing a song of tomorrow. Well, it's a smooth, soft melody, a melody without sorrow. Menikö marssi hyvin? Ihan normaalisti. Okei, no tääkin on tällainen aiheeseen liittyvä biisi, vähän vauhdikkaampi. Eli kun seistään bussipysäkillä ja on tylsää, niin jalkoihinkin voi vähän särkeä, mutta pajaria kun polttaa, niin kaikki menee hyvin taas. Virallinen kuva. On the bus stop, when your feet are aching on the bus stop, when you're feeling forsaken on the bus stop, Sensimilia. On the bus stop, when your feet are aching on the bus stop, when you're feeling forsaken on the bus stop, Sensimilia. All a man's got to do what a man's got to do, keep believing and dreaming of you. Come to me, believe and you will see it's good to be true. Don't let a man's get you. Do you know where you're going to? What I feel for you. Yeah. True love, blessed life in me. You make me feel complete on the bus stop. When your feet are aching on the bus stop, when you're feeling forsaken on the bus stop, Sensimilia. On the bus stop, when your feet are aching on the bus stop, when you're feeling forsaken on the bus stop, Sensimilia. Girl, I wanna drive you in my Cadillac and go so far and never return, 'cause you're the shine of the sun, my only loved one. Nothing undone, I'm a woman, I'm a man. Feel and tough, that's a queen. Why is it so hard to succeed? Find a way to proceed in your journey towards a better life. On the bus stop, when your feet are aching on the bus stop, when you're feeling forsaken on the bus stop, Sensimilia. On the bus stop, when your feet are aching on the bus stop, when you're feeling forsaken on the bus stop, Sensimilia. Well, a man's got to do what a man's got to do. Keep believing, relieving and dreaming of you. Come to me, believe and you will see it's good to be true. Don't let a man's get blue. Do you know where you're going to? What I feel for you. Yeah. True love, best life in me. You make me feel complete on the bus stop. When your feet are aching on the bus stop, when you're feeling forsaken on the bus stop, Sensimilia. On the bus stop, when your feet are aching on the bus stop, when you're feeling forsaken on the bus stop, Sensimilia. On the bus stop, when your feet are aching on the bus stop, when you're feeling forsaken on the bus stop, Sensimilia. On the bus stop, when your feet are aching on the bus stop, when you're feeling forsaken on the bus stop, Sensimilia. On the bus stop. All right. Tää varmaan kaikki tietääkin, tää on taas tämmönen pikku coveri. Tää on... No joo, kyllä te tän tiedätte.
is one big party we are still young. But who's gonna have ya back when it's all done? It's all good when ya literally have pure fun. Can't play a fool's son, what about the long run? Ya looking back shorty always mention. So me not giving her much of attention. She was there through my incarceration. I want to show the nation my appreciation. Shorty on mine, yeah my darling, and closer than my peeps you are to me, baby. Well, shorty, you're mine, yeah, my darling, and girl, you're my friend when I'm in need, baby. You are a queen and that's how you should be treated. But you never give me loving that you need. I could have left, but I called you when you're heating. I beg it and I plead, now mission complete. Well, mama say that's a disabled program. Make it up to mess around with your emotion. But the feeling that I have for you is so strong. And together so long and this could never be wrong. Shorty, you're mine, yeah, my darling, and closer than my peeps you are to me, baby. Well, shorty, you're mine, yeah, my darling, and girl, you're my friend when I'm in need, baby. Love is one big party when you're still young. But who's gonna have ya back when it's all done? It's all good when you're literally the pure fun. Can't be a fool, son. What about the long run? You're looking back shorty always mention. So me not giving her much of attention. She was there through my incarceration. I want to show the nation my appreciation. You are a queen and that's how you should be treated. But you never give me loving that you need. I could have left, but I called you and you're heated. I beg it and I plead it, I'm mission completed. But mama say that's a disabled program. Let me try to mess around with your emotion. But the feeling that I have for you is so strong. We've been together so long and this could never be wrong. Shorty, you're mine, yeah, my darling, and closer than my peeps you are to me, baby. Well, shorty, you're mine, yeah, my darling, and yeah, you're my friend when I'm in need, baby. Shorty, you're mine, yeah, my darling, and closer than my peeps you are to me, baby. Well, shorty, you're mine, yeah, my darling, and girl, you're my friend when I'm in need, baby. So proud, but he's worried too. He's worrying about what the world might do. He turns on his TV and he's watching the news. The newsman is saying that another killer is loose. Now he wants to hold his little girl so tight. He doesn't want to lose her, but he's afraid he might. Wicked are the days, wicked are the days to come, wicked are the times, we can have all the time. Wicked are the days, wicked are the days to come, wicked are the times, we can have all the time. Danger is lurking behind that corner, setting its traps without no owner. Child into trouble, representing a man into a bubble.
day. Wicked are the days to come. Wicked are the times. We can have all the time. Wicked are the days. Wicked are the days to come. Wicked are the times. We can have all the time. People are smiling but dying inside. Ones are looking after they've been tried. People are smiling but dying inside. Ones are looking after they've been tried. People are smiling but dying inside. Bones are looking after they've been tried. People are smiling but dying inside. Bones are looking after they've been tried. Wicked are the days. Wicked are the days to come. Wicked are the times. We can have all the time. Wicked are the days. Wicked are the days to come. Wicked are the times. We can have all the time. Wicked are the days. Wicked are the days to come. Wicked are the times. We can have all the time. Tämän biisin nimi on Babylon, sitä ei tarvii varmaan hirveästi selittää. Innocent until proved guilty. What happens when human rights get filthy? Someone real me, but judges record clean. Innocents trying to make it through the day are getting locked up in Guantanamo Bay. There is a question to ask if I may. When is the price getting to high to pay? Babylon exists, but don't worry, it will fall. Darkness is crawling in, but don't worry, 'cause it will be gone. Troubles are bothering, but don't worry, 'cause they will be sold. A new day is rising, and the world will be renewed. A man's prison is his mind, fear and greed chasing behind. What seems to be right might be a reason to just start a fight. Illusions are spread by organizations ruling over people and the nations, feeding people lies in which they believe. If money can buy happiness, what more is there to achieve? Babylon exists, but don't worry, it will fall. Darkness is crawling in, but don't worry, 'cause it will be gone. Troubles are bothering, but don't worry, 'cause they will be sold. A new day is rising, and the world will be renewed. A heart full of love and pride is helping us to survive the long ride. Stop worrying about tomorrow. Keep your head up and feel no sorrow, 'cause what was in the past cannot hurt you anymore. Tomorrow brings what you dreamed of before. Rich may be rich, but where do they belong? They all might die poor if they play the game wrong. Babylon exists, but don't worry, it will fall. Darkness is crawling in, but don't worry, 'cause it will be gone. Troubles are bothering, but don't worry, 'cause they will be sold. A new day is rising, and the world will be renewed.
Okei, nyt mennään vikabiisi ja kantaa tytön nimeä. Tää on Pia. Night is falling and the stars coming out, showing me the way on the path that I'm walking, searching for the light on which I'm falling down on my knees. Can't you see me when I'm crawling? My heart is aching, loneliness burns a hole in my soul when the dawn is breaking. I get hope from the sun when I'm cold. The dream I'm dreaming is keeping me strong. You're the air that I'm breathing, you're the reason that makes me go on. When I'm longing for you, tell me if there's anything that I can do to make you come home. I've never felt anything so strong since you went away. I'm struggling in pain from day to day, and when I'm sleeping at night, thinking about you and it feels so right. Time passes by, I'm reading my map on the sky, trying to find my way back in your arms one day, thinking of you and the things that you do. Girl, I wanna hold you tight, carry you in a warm loving light. When I'm longing for you, tell me if there's anything that I can do to make you come home. I've never felt anything so strong since you went away. I'll be struggling in pain from day to day, and when I'm sleeping at night, I'm dreaming about you and it feels so right, feels so right, feels so right. The future will show which way we should go. We push the rain with the rain. No longer do we need to feel the pain. The future will show which way we should go. The sun will push away the rain. No longer do we need to feel the pain. When I'm longing for you, tell me if there's anything that I can do to make you come home. I've never felt anything so strong since you went away. I'm struggling in pain from day to day, and when I'm sleeping at night, I'm dreaming about you and it feels so right. When I'm longing for you, tell me if there's anything that I can do to make you come home. I've never felt anything so strong since you went away. I'm struggling in pain from day to day, and when I'm sleeping at night, I'm dreaming about you and it feels so right. Kiitoksia paljon, kiitoksia. Nyt oli seuraavassa vuorossa, mä luulen, että tulee muutama puhe. Ja mä en siitä sen enempää. Ei ole mitään mitään, mutta... Tässä vaihdetaan mikkiä, että pientä kärsivällisyyttä. Ei kun heti puhe. Heti puhe. Ja hyvä puhe. Viivan puhe. Heti puhe. Ei mitään puhe. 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 Kuka aloittaa? Ei se valvonnasta, ei siinä ole juotuasta. Ei savuta enää.
Missä on